Molari. Ehei. It's alright. Tässä ei tarvitse tehdä muuta kuin tommonen tyhmä haiser tonne vaan. Tää ei oo hauska tää. Ei. Ei. Ei! Tää ei oo mun tää. Tosi hyvä hei. Kato. Tosi hyvä. Ei paha. Tää on helppo. Ei tonne. Hupsis. Helppo paari. Älä osu. Ei. Pakko laittaa sisään. Ei kyllä. Tosi hyvä. Mene. Tollasen mä haluan. Mene. Ei. Olipa hyvä. Ei saakeli. Liian suora. Se meni läpi, mä saan putin siellä. Jäi! Ei tonne. Please jatka. Jaksa. Tule. Ohohohoho. Ei. Ei. Suora näppi. Se oli tommonen, mutta se meni... Se... Ei saa. Tää on kyllä layup, mutta annetaan nyt mahis. Ei saa. No joo. Oho, tommonen kekselikäs heitto tää. No just. Liian pitkä. Vai meneekö? Pientä skippausta, jos se onnistuisi. Eikö tää 20 väylää? Ei enää, se on mun mielestä 18 talvella. Oh! Pro skippi. Mene. Tosi nätti. Semmonen ässä. Ei. No se on lähellä. Ei! Ei mene. Kiitos. Ihan ok.